Vitruvius. Arkkitehti. Käyttää töissään mittasuhteita, jotka voidaan saada miehen luonnollisista mitoista seuraavasti. Kämmenleveys on 4 sormenleveyttä. Jalka on 4 kämmenleveyttä. Kyynärä on 6 kämmenleveyttä. Miehen pituus on 4 kyynärää. Askelpari on 4 kyynärää. Miehen pituus on 24 kämmenleveyttä. Ja näitä mittoja hän käyttää rakennuksissaan. Jos levität jalkojasi sen verran, että pääsi laskeutuu 1/14 pituudestasi, ja nostat käsiäsi sen verran, että ojennetut sormesi koskettavat päälakesi kautta kulkevaa linjaa. Tiedä siis, että ojennettujen raajojen keskipiste on navan kohdalla. Ja jalkotseiesi väli muodostaa tasasivuisen kolmion. Leonardo da Vinci